Mikä on kaikista pahin turn off miehessä? Miksi se on just tämä? Mä tajusin tämän yhdessä seminaarissa. Eli mä olin tuossa seminaarissa semmonen kuukausi sitten ja siellä oli siis melkein 200 maasta, melkein yhteensä 1 miljoona henkeä tämmönen webinaariseminaari. Ja siellä sitten parisuuden teemana tuli puheeksi, että kysyttiin naisilta, että mikä on kaikista pahin turn off miehessä. Eli 200 maan kansallisuuksien naiset ylivoimainen enemmistö sanoo, että se on miellyttäjä. Eli miellyttäjä, joo mies, kaikki käy ihan sama, päätä sinä, bla bla bla. Nämä naiset koki yli miljoonan hengen otannasta yli 200 maasta. Se on uskomattomasti se on pahin turn off ever. Eli me miehet ei olla krakattu koodia, että how to please without being a pleaser. Ehkä se on sitten tekemistä sen, että astuu aina toisella kaikessa ja nainen joutuu olemaan siinä toiminnallisessa maskuliinissa aina kiinni, kun toinen on semmoinen, että on ihan sama päätös siinä, ei kaikki käy ihan sama, vai miten se on?